Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. No niin, kauhukuu loppui, mutta jatketaan silti kauhuleffojen arvostelua, kun vuorossa on Halloween-elokuvasarjan 7. osa, eli Halloween H20, 20 Years Later. Eli katsottuani Halloween The Curse of Michael Myersin teki mieli katsoa myös tämä, ja meikäläinen katseli sen juuri Halloweenina. Ja koska tänään, kun tätä ainakin nauhoitan, on pyhäinpäivä, joten jos tämä tulee sopivasti ulos pyhäinpäivänä, niin se on melkein kuin Halloween, joten siksi ajattelin, että otetaan myös toisen Halloweenin arvostelu. Muistelin pitäväni tästä leffasta paljon, mutta kuinkas kävikään? Oliko tämä hyvä vai jälleen huono jatko-osa? Näihin haetaan vastauksia arvostelussa. Täytyy muistuttaa myös, että jos katsot YouTuben puolelta, pistä hei peukku, jos tykkäät tästä, pistä kanava tilaukseen. Muistutukset kellosta päällä näet aina, koska tulee uutta sisältöä. Leffahullu-kanavan jäseneksi voi liittyä. Jäsenet näkee videoita ennakkoon. Sillä tavalla tuet kanavaa ja saat nimesi aina videoihin näkyville. Joten kiitos kaikille, jotka olette kanavan jäseniä. Eli Halloween H20. Nyt elokuvasarja on tuotu isosti 90-luvulle. Joo, edellinen osa tuli vain muutama vuotta aiemmin, mutta nyt meno on täysin erilaista. Tämä muistuttaa paljon enemmän ysäri-kauhuleffoja ja varsinkin juuri Scream-leffoja, josta aivan selkeästi on otettu mallia. Samalla koitetaan kunnioittaa enemmän sitä alkuperäistä Halloween-elokuvaa. Tällä kertaa tehdään jotain erilaista. Ei ollakaan siellä Chicagon Haddonfieldissä, vaan Kaliforniassa, tällaisessa yksityiskoulussa. Tykkään siitä, että tämä tarina on sen 20 vuotta myöhemmin, koska tämä leffa on tullut tasan 20 vuotta myöhemmin alkuperäisestä, koska alkuperäinen tuli 78 ja tämä oli siis 98. Mun mielestä on myös hyvä idea, että tämä Laurie Strode, jota tässä leffassa jälleen seurataan, eli Jamie Lee Curtis palaa rooliinsa, hän on muuttanut toiselle puolelle Yhdysvaltoja uuden henkilöllisyyden turvin, jatkanut elämää, saanut lapsen, mutta silti Halloween ja ne menneisyyden möröt, tai se yksi mörkö, vaivaa häntä edelleen, ja hän ei ole koskaan päässyt niistä yli. Jamie Lee Curtis on myös kasvanut paljon näyttelijänä ja hän osaa hyvin tulkita tällaista ahdistusta ja menneessä vellovaa Laurieta. Mutta tämä leffa on aika plää. Siis tämä alkoi ihan lupaavasti, mutta sitten on todella pitkästyttävä. Tässä leffassa nähdään alussa pari murhaa. Kauhuleffa, slasher-leffa, joten totta kai sellaisia pitää olla. Mutta sen jälkeen menee tunti ennen kuin tulee seuraavia murhia, eli siis vasta viikan 30 minuutin aikana. Leffa on muutenkin paljon tylsempi kuin mä muistin ja loppui vähän tyhmästi kuin seinään. Lopetus oli aikanaan ihan hyvä ja hienosti päättää tämän elokuvasarjan, mutta Resurrection, joka tuli seuraavaksi, olisiko ollut noin 4 vuotta myöhemmin, se teki tyhmiä twistejä ja vesittää tämän leffan lopetuksen täysin turhaan, tekee siitä täysin turhan. Mä kerron mietteitä sitten joskus ehkä, jos mä katson sen ja teen arvostelua siitä. Tästä leffasta on tehty myös liikaa ehkä semmoinen teini-kauhuleffa. Joo, onhan nämä kaikki siis sellaisia teinikauhuleffoja, mutta tämä on jotenkin niin tyhmä ja korni tiettyjen asioiden ja kauhukliseiden kanssa. Tässä leffassa viitataan paljon toisiin elokuvafranchiseen. Me nähdään Jasonin maskia jollain ja Hellraiser, semmoinen Halloween-koriste nähdään jossain, semmoinen nukke. Vähän viitataan Psykoon ja tässä jopa ihan katsotaan Scream-elokuvaa. No puhutaan vähän tarinasta. Eli kuten aiemmin sanoin, niin tässä seurataan Jamie Lee Curtisin esittämää Laurie Strodea, joka asuu nyt Kaliforniassa uuden henkilöllisyyden turvin. Hän on tällaisen yhteiskoulun tai yksityiskoulun rehtori ja hänen poikansa opiskelee samassa koulussa. Lauri on menneisyytensä vanki, hän kärsii edelleen veljensä Michaelin kaameista Halloween yön murhista. Ja kuinka se ollakaan, Michael sitten löytää taas siskonsa ja lähtee tämän perään. Sen lisäksi tässä on vähän teiniromantiikkaa ja onpa tällä Lauriellakin jonkunlainen suhde. Päällisin puolin kaikki on tarinassa ihan hyvin, mutta leffa vaan venyttää
venyttää liian pitkäksi pahuuden kunnolla mukaan tulo. Joo, mä tykkään siis kauhuleffoista, jotka rakentaa kunnolla tarinaa, ei näytä sitä pääpahista heti, mutta tässä se ei toimi. Tää on vain jotenkin niin latteeta. Siis muista joskus tykäneen tästä tosi paljon, mutta hitto nyt mä en kyllä voi sanoa sitä samaa. Puhutaan vähän näyttelijöistä. Jamie Lee Curtis pääroolissa vetää varsin hyvin, kuten sanoin, Laurie Strodena. Mukava nähdä häntä taas takaisin kakkososaksi viimeksi nähty. Ja muissa rooleissa me nähdään muun muassa Adam Arkin, joka näyttelee Will Brennania, tämän Laurien uutta miesystävää. Vetää roolin varsin kohtuudella. Adam Arkin muistuttaa jotenkin todella paljon myös ulkonäöllisesti ja olemukseltaan George Clooneyta. Koko leffan ajattelin, että hän on halppis George Clooney. Michelle Williams nähdään. Hän on Molly, yksi tämän leffan teineistä. Ihan ok rooli. Josh Hartnett nähdään ekassa roolissaan. Tämä on siis eka leffa, jossa hän näyttelee. Hän näyttelee tämän Laurien poikaa Johnia. Hän vetää ihan hyvin. Sitten nähdään LL Cool J. Hän on tämmöinen Ronnie, koulun vartija. Hän on vähän tämmöinen tyypillinen LL Cool J-rooli, joka on jonkinlainen tämmöinen komediallinen kevennys. Joseph Gordon-Levitt nähdään myös tässä. Hän on Jimmy, tällainen jonkunlainen naapurin poika, pikku jääkiekkohulikaani tai tämmöinen. Ja hitto, onpa tässä legendaarinen kauhuikoni, eli Jamie Lee Curtisin oma äiti, eli Janet Leigh, tuttu esimerkiksi Psykosta. Hän on tässä tämmöinen Norma Laurien, tai siis hänen uuden henkilöllisyyden Carrie Taten tämmöinen jonkunlainen sihteerikkö. Ja tämän leffan on ohjannut Steve Miner, joka tunnetaan ehkä parhaiten kauhugenren puolella juuri elokuvista Friday the 13th Part 2 ja Part 3 sekä Naapurissa kummittelee elokuvien ohjaajana. Ja tämän elokuvan on käsikirjoittanut Robert Zappia ja Matt Greenberg. Nonni. Eli kaiken kaikkiaan ei tämä missään nimessä niin huono leffa ole kuin se edellinen Curse of Michael Myers, mutta ei tämä pääse silti lähelle mun mielestä ees 4 tai 5, tai puhumattakaan niistä 2 ekasta. Ja mä myös ymmärrän nyt paljon paremmin, minkä takia 2018 leffassa David Gordon Greenin, se Halloween-leffa, miksi se jättää nämä jatko-osat niin kuin huomiotta, ja nimenomaan tämän seuraavan ja sitten tätä edeltävän leffat, koska ei nämä oikeastaan ole niin kauhean hyviä. Ja jälleen kerran itse Michael Myers, se on jotenkin vaan niin kökkö tässä leffassa. Hän ei näytä uhkaavalta hiipiessään ympäriinsä, vaan jotenkin tosi koomiselta, vaivannuttavalta, eikä missään vaiheessa oikein päästä siihen ekojen leffojen semmoisen mörkö Pokemon-fiilikseen. Eli tappaja, joka vaan tulee ja tulee. Michael myös jättää yllättävän paljon porukkaa eloon, vaikka kävelee ihan näiden ohi. Eli ihan kuin hänellä olisi jonkunlainen omatunto, mitä hänellä ei pitäisi olla. Jos haluaa katsoa jotain ysärikauhua, niin kyllä mä suosittelen enemmän Scream 1 ja 2 tai Tiedä mitä teit viime kesänä. Ei nekään välttämättä järin pelottavia ole, mutta on ne leffana parempi kuin tää. Arvosanaksi mä annan täällä just sen 6/10. Tää on parannus edelliseen nähden. Tässä on paljon hyviä elementtejä, mutta tämä vaan lässähtää ja on hittovia ja jotenkin tylsä. Ja tässä kun menee se yli tunti ennen kuin Michael pääsee kunnolla vauhtiin ja kohtaa Laurien uudestaan, niin on vähän tyhmä. Ja mulla jäi vaan fiilis, että olipa taas kiva katsella huonoa jatko-osaa. Pistä se kommentteihin. Mitä mieltä sä oot? Oletko sä nähnyt Halloween H20? Miten se toimii? Tykkääksä sä? Et? Miksi et? Mikä on sun mielestä paras Halloweenin jatko-osista? Entä se huonoin jatko-osa? Tai mikä on sun suosikki kauhuleffa? Hahmo, Michael, Freddy, Jason, Leatherface tai joku muu? Laita kommenttiin. Ja jos haluat ostaa kulttileffoja, niin kulttileffakaupasta voi käydä ostamassa vaikka sitten Don't Go Into House -kauhuelokuvan, josta kanavalla myös arvostelua. Kun käyt kulttileffakaupassa, niin käytä siellä koodia leffahullu, saat 10% alennusta ostoksistasi. Kannattaa käydä katsomassa. Kulttileffakaupassa on paljon kulttiklassikoita, elokuvia, jotka on jäänyt ehkä unholaan, mutta on noussut myöhemmin suuren yleisön tietoisuuteen. Ja sieltä löytyy paljon hyviä julkaisuja, kuten Arrow-julkaisuja esimerkiksi, joten kannattaa käydä tsekkaamassa kulttileffakaupan tarjonta. Siellä on myös Halloweenina hyvä kampanja, jossa on alennettuna leffoja.
Ja totta kai laita Leffahullu somekanavat haltuun: Instagram, TikTok, Facebook-sivusto, Facebook-ryhmä Leffahullut. Niihin kaikki voi tulla laittamaan kommentteja tai sitten YouTuben tai Spotifyn puolelle ja puhumaan yleisesti leffoista tai juuri tästä kyseisestä leffasta. Noniin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Hyvää Halloweenin jatkoa ja ei muuta kuin ensi kertaan.